Hyvä muotokuva on mun mielestä, se voi olla joko levollinen tai irrotteleva, mutta tärkeintä mun mielestä siinä on niin kuin hyvä kontakti. Että kuvattavan ja kuvaajan välissä on niin kuin selkeästi joku kontakti. Siihen mä ainakin itse pyrin. Ja tietysti kaunis valo yhdistettynä hyvään hetkeen, niin siinä on musta jo paljon. Ihminen on kauneimmillaan aina myötävalossa, kun ei tule mitään ryppyjä eikä mitään varjoja. No ei siis, ei. Hyvä valo riippuu hirveästi siitä kuvattavasta. Mä huomaan ainakin itse, että mä valaisen naisia ja miehiä ehkä vähän eri tavalla. Ja myös ikä vaikuttaa. Mä itse tykkään semmosesta miellyttävästä myötävalosta, joka on tavallaan aika armollinen ja silti siitä tulee semmoinen hyvä hehku. Myötävalo on semmoinen, että siinä ei ole hirveästi varjoja. Ehkä se on semmoinen, mikä korostaa nimenomaan katsetta ja tuo enemmän sitä hetkeä ja sitä ilmettä ja sen olemusta, kun siinä ei ole mitään hirveästi niin kuin tummia alueita. Ehkä mä huomaan, että mä itse pidän sellaisesta aika yksinkertaisesta, miellyttävästä myötävalosta. Lähtökohtaisesti kaikki, jotka istuu kameran eteen, on niin kuin kauhuissaan ja ahdistuneita siitä, miltä ne näyttää. Mun mielestä se on ihan ymmärrettävää ja niin on minäkin usein. Se on pelottava hetki istua kameran eteen ja se on hyvä sanoa ääneen, että mä ymmärrän, että se voi olla tukalaa. Ja mä haluan ainakin nähdä sen ihmisen kauniina ja mun mielestä se alkaa heti vaikuttaa, jos meidän välillä on niinku semmoista lämpöä ja empatiaa, että mä ymmärrän sitä tilannetta, mikä siinä kameran edessä on, niin se yleensä auttaa. Mun mielestä se on maaginen hetki se, kun ihminen näkee itsensä kauniina. Kun se tulee katsomaan sitä kuvaa, joko kamerasta tai tietokoneelta, niin se kuinka se on silleen, että vau, wow, onko tuossa todella minä? Musta se on niinku semmoinen, joka on lisää lempeyttä ja lohdullisuutta ja kauneutta tähän maailmaan, että se katse itse on nimenomaan lempeä. Ainakin siihen mä itse pyrin. Itsensä näkeminen kuvassa kauniina on ehdottoman tärkeää itsetunnon kannalta. Mä seuraan mun teinityttöjä, jotka on ihan kauhuissaan. Siis niitä ei saa edes kuvata ylipäätään, koska ne ei halua nähdä itseään. Ja ei kauheita, mä en halua, ei, ihan hirveä, poista se. Mä sanoin, että jotain on mennyt kasvatuksessa pieleen, kun mun omat lapset on kaikista pahimpia. Mä toivoisin, että ne joskus antais mun kuvata niitä ja nekin vois sanoa, että totta, tossa on minä.